Maasikamuusi. Maasikamuusi. Quanto se teki? Se on maske kyllä. No, se vedessä. Tipika. Tiedätkö, mistä tipika on kyllä kirjoittanut ja? Onko se pitsi, joka teet? Teet sille pitsi, joka? Ei taha. Otas ne pennuun. Robi ja Robi. Missä sinun kanssa teet? Sinun on possi. Kas kõik on sellega nõus ja Niin,
Oi, armastus avaldused. Joo, lius. Joo. Oliko veikki kaikki voittaa veditty? Joo, niin, mikä protsi teillä on? Joo, mutta kaavet. Niin oli, kirkkoleiden. Nyt on ne kirkot. Come sei in Congress? Te varuskunnan. No, siitä on se kamera, niin kuin se tikka vedes. Pirkkuöljy lapsella on harrastus pois vai? Vuonna! Toitu puolen soraan. Näitte koskaan? Nyt oli terä. Näitte. Myötä! Sinkä kun sinä kävit? Sinä ottaa. Moista. Ma seisan akna ees, jälgin märga tänavat. Kohe loojumas päev, nängu ju väraval. Läbi märg ja õnnetu, otsid tugev väraval, saatuse poolt hüljatu.
üksikuks jäänud tänaval. Hinges piinab pitsita, seisan üksi väraval. Kas oli ta kummitus õhtu päikese käes? Mulle jääb vaid unistus, sulen silmad ja näen.